näin soi nuottamarssi täällä Käräjämäen koululla Kannonkosken kunnassa. Me olemme kylätoiminnasta puhumassa nimenomaan täällä Käräjämäellä, vai sanotaanko Käräjämäessä, Käräjämäellä. Olemme oikeastaan tänne tuloon saaneet syyn jo, sanotaan vuosi sitten, kun olin valmistelemassa noita kunnallisiltamia täällä Kannonkosken kunnassa, niin kunnanjohtaja Väänäsen kanssa juttelimme ja hän muun muassa mainitsi sellaista asiasta, että täällä Käräjämäellä on semmoinen Kauko Rajalin, joka on tehnyt kyläsuunnitelma, ja tämähän oli nyt aika harvinaislaatuinen suunnitelma, tällainen kyläsuunnitelma, eipä tällaisia juuri Keski-Suomen kylissä tällaisia kylätoiminnan suunnitelmia ole tehty monessakaan paikassa, ja sitten tätä kyläsuunnitelmaa on kyllä kopioitu monen muunkin kylätoimikunnan tarpeisiin. Ja tämä oli se syy, minkä vuoksi me olemme nyt tulleet tänne. Täällä kun tämä toiminta on kuulemma niin vilkasta, että sitä kehtaa näyttää myöskin muille kyläläisille jo pelkästään Kannonkoskella, mutta ylipäänsä Keski-Suomessakin. Tässä nyt oli vähän semmoista kehumisen retostelua tässä, mutta katsotaan nyt eteenpäin, että kuinka tämä kylätoiminta täällä Käräjämäellä on oikeastaan lähtenyt käyntiin. Meitä on täällä Käräjämäen koululla melkoinen joukko istumassa tässä ringissä. Tämä kouluhan on ollut jo jonkin aikaa tyhjillä ja se on nyt kylätoimikunnan käytössä, mutta täällä on myös paljon muuta toimintaa. Muun muassa tänä iltana sotaveteraanit tänne kokoontuvat ja täällä on pidetty hirvipeijaisia ja onpa täällä tanssahdeltukin. Tuossa kahvikupin ääressä juuri puhuimme tästä. Ja me voitaisiin oikeastaan tässä, että tulisimme ikään kuin tutuksi, niin käydä semmoinen esittelykierros läpi, että jos niin lähdettäisiin siitä liikkeelle ja... Joo, Otto Kauppinen tästä vähän alempaa tuonne Viitasaaren tienvarresta. Minä olen Walter Pelo tuosta Rajalle-nimisestä paikasta ja se on ihan naapuri tässä koululla. Minä olen Erkki Hurskainen ja tästä on tuo Viitasaaren Potmun tienvarresta. Aili Kinnunen tuolta Alamaasta. Kalevi Kupari, Vuorilahti. Viljas Näkvuo Järvenrannan, Mäen alta. Elvi Ruhjoki Alamaasta. Ilja Brandt tuosta kilometriä pitkän mäen alta Lehtolasta. Liisa Pelo naapurista. Senja Viik ennen asunut tällä Käräjämäessä, nyt asuu Kannonkosken kirkolla. Ja Kauko Rajalin. Elli Hirvonen naapurista. Ja me emme ole Käräjämäkisiä tässä Timo Toivosen kanssa, mutta olemme tässä rupattelemassa mukana näistä kyläasioista. Tässä minulla on kädessäni tämä kyläsuunnitelma, ja jos nyt luetaan ensin tämä kyläkuvaus, tuossahan vilahti sellaisia nimiä kuin Alamaa ja oliko siinä Vuorilahtikin vilahti tuossa näiden kotipaikkojen nimessä. Tässä kyläkuvauksessa sanotaan, että kyläkunnan rajat ovat samat kuin vaalipiirirajat. Vuorilahdella kylä rajautuu Viitasaaren ja Kannonkosken rajaan, Lakomäessä Saarijärven ja Kannonkosken rajaan, Hilmonkosken suunnassa on Kylkisalmentie, Potmon tiellä on Siltamäki ja tämän kylän pinta-ala on 54 kilometriä, eli se on melkoisen iso kylän pinta-alaksi. Ja siellä on sitten 6 kulmakuntaa, siellä on Vuorilahti, Lakomäki, Käräjämäki, Pitkäjärvi, Jäsinperä ja Alamaa. Ja asukkaita me laskimme tämän kyläsuunnitelman mukaan täällä noin 180 henkeä olevan ja väkiluku on laskenut viimeisen 10 vuoden aikana noin 20%. Eli nämä on sellaisia tosiseikkoja, mitä Käräjämäen kylästä on tällä kertaa sanottava. Tuossa Kauko Rajalin jo halusi heti ilmeisesti korjata. Niin, tuo väkiluku voisi lisätä. Täällä on jo aika paljon tätä kesäasuntoja, että kesäaikaa on porukkaa paljon enemmän kyllä. Voisi mennä 100 henkeä olla sitten lisää. Mutta tuommoinen 180 on se pysyvä asutus, mikä täällä kaiken kaikkiaan on. Jos nyt vielä puhutaan, maatiloja on 17 ja niillä harjoitetaan maidon ja lihantuotantoa, viljanviljelyä ja tietenkin metsätyöt ja palveluammatit ovat sitten ne seuraavat, millä täällä leipää tienataan. Lähdetäänpä ihan kelaamaan nyt tätä kyläsuunnitelmaa alkuun. Kauko Rajalin, mikä se oli se sellainen syy, että tällainen suunnitelma piti tehdä ja miksi juuri piti mennä tällaiseen kirjalliseen suunnitelmaan? No kun tämä kylätoimikunta perustettiin, niin täytyy tehdä tämmöinen runko, jonka mukaan sitten toimia eteenpäin tässä. Tämä oli niin kuin syynä siinä, että nyt tämän mukaan sitten toimitaan jatkossa.
No miksi juuri tällainen kirjallinen runko? Tällaistahan nyt ei monessa paikassa ole tehty. Että oliko vakuuteltiinko tällä, että me kyläläiset ovat tosissaan? No täällä ilmeisesti vakuuteltiin juuri sitä. Jos nyt lähdetään kelaamaan tuota tilannetta ennen tätä kyläsuunnitelmaa, niin millainen kohtalo oli kylällä silloin näkyvissä? Nythän toiminta on piristynyt, mutta mihin suuntaan tuo kylän kehitys oli ennen tätä suunnitelman tekoa menossa? Mitä se teistä kyläläistä tuntuu? No, kaikki on häviämässä. Koulu lakkautettiin, mylly nyt on ollut pois käytännöstä, kauppaa ollut. Mutta nyt näyttää virkuva. Tuo Rajali on tuossa turha vaatimaton, sillä hän syntyi 4 päivää takaperin pulska poika, 4,5 kiloinen. Eipäs maininnut miestä. Joo, ja hyvä on olla nämä kirjat ja paperit näköjään Kannonkoskella. Täällä on ennen pitänyt suusanallinen puhe, mutta nyt ei pidä niin kuin näihin kulttuurimäärärahojen kanssa, niin meitähän nyysittiin siinä 8 tonnia vissiin tässä vaalitouhussa. Tässä viitattiin erääseen tuollaiseen yhteistoiminnan muotoon, eli kunnassa järjestettiin tällainen vaalialueen äänestysvilkkauskilpailu ja siinä oli tietty summa rahaa luvassa ja tämä Käräjämäkihän tämän äänestyksen voitti, mutta ei tuota palkintoa ainakaan täysimääräisenä vielä ole kuulunut, mutta kyllähän se varmasti sieltä on ehkä tulossa. Eli tästä jo näkee, että kyllä tällä kylätoiminnalla tällaista yhdistävää vaikutusta on ollut. Jos nyt puhutaan sitten Käräjämäen kylätoiminnasta ihan tuolta sanotaan 10 vuosia taaksepäin, niin millaista se, onko täällä joukossa ketään sellaista, joka muistaa millaista se oli ihan silloin vanhaan aikaan? No koulu on käynnissä ja täällä on monenlaista toimintaa, että täällä on laulukuorot, täällä on kerhot ja kaikki. Mihinkä aikaan tuo suurin piirtein on? Siinä niin kuin 20 vuotta takaperin. No, muistaako kukaan niitä aikoja, sanotaan ennen sotia, millaista kylätoiminta silloin on? Se oli vilkasta. Täällä oli oikein vetävät opettajat ja täällä oli toimintaa. Oli juhlia, äitien päiviä. Mutta kaikki kuolivat sitten koululla kautta. Sitten on koulun myötä toiminta ikään kuin tyrehtyi. No oliko siihen aikaan sellaista halua tai tarvetta, että pitäisi muuttaa kylältä poispäin, niin kuin nyt joka kyläkunnassa on tapahtunut? Ei varmasti. Ei ollut. Täällä oli 70 oppilasta koulussa ja monessa paikassa pidettiin koulua, kun ei näihin rakennuksiin sopinutkaan. Mistähän kohti tuo muutos sitten ryhtyi tapahtumaan? Tiloja ilmeisesti oli saman verran silloinkin ja samalla tavalla tuolle enemmän tiloja. Mutta ne olivat ilmeisesti pienempiä silloin. Ja tervehdenhenkisempiä. Niin, mutta mistä tuo muutos sitten oikein lähti käyntiin? Se, että kun kuitenkin tuota leipää suurin piirtein saman verran on sieltä maasta saatavissa tälläkin hetkellä, niin miksi tuo työmäärä nyt ei elätä sitten pienempää väkijoukkoa, joka täällä on? Niin kuin metsätyömiehiä kulki paljon, isoja savotoita oli. Mutta nuo savotat, kun rupesi vähenemään ja pikkuhiljaa loppui, niin elämäkin loppui. Tämä on ollut niin monessa muussa paikassa, että tämä on syrjäkylissä, se on alkuun lähtenyt just siitä. Että työpaikat vähentyneet, niin silloin ihmisetkin lähtivät. Niin, mutta kun tämä koulu lakkautettiin, niin sittenhän se alkoi menemään hirveätä vauhtia alaspäin ja väki häipyi pois sitten, kun ei ollut työmahdollisuuksia, niin ne sattui samaan aikaan tämä koulu. Ja sitten kun tämä uusi koululaki tehtiin, että peruskoulu tuli, niin nehän ne ala-asteet oli vaan täällä ja niitä oli niin vähäisen, että sitten se koulu täytyy lopettaa ja siitä on nyt 13 vuotta vissiin vai 14 vuotta aikaa, kun täällä lopetettiin tämä koulu. Näin on kylä kehittynyt tuolta vuosisadan alkupuoliskolta ja käynyt hiljaisen kauden läpi ja nyt ollaan ilmeisesti elämässä sitten jonkin verran vilkkaampaa kautta eteenpäin. Seuraavaksi Lakomäen pelimannit soittavat Ellan Valte